Hyvää päivää kaikki piispat ja piispoista kiinnostuneet ja tervetuloa kuuntelemaan Piispan hiippa-ohjelmaa. Piispan hiippa on ohjelma, joka pyrkii edistämään piispojen seksuaalista tasa-arvoa ja lisäämään piispatietoutta Suomessa. Niin, yllättävän moni suomalainen on piispa. Kyllä on, eikä se ole sairaus. Olemme saaneet tänne Piispan hiippaan mielenkiintoisen kirjeen. 52-vuotias piispa Oulusta kirjoittaa meille näin. Olen 52-vuotias piispa Oulusta. Haluaisin naimisiin piispan kanssa. Olemme asuneet yhdessä jo pitkään ja nyt haluaisimme virallistaa suhteemme. Miten menetellä? Rakas 52-vuotias oululaispiispa. Valitettavasti Suomen laki ei tunne kahden piispan välistä avioliittoa, joten teidän liittonne ei ainakaan virallisesti ole mahdollinen. Suomen laki on melko vanhoillinen suhteessaan piispoihin. Vielä 10 vuotta sitten oli Suomessa voimassa laki, jonka mukaan yllyttäminen piispuuteen oli rikos. Parempaan päin ollaan menossa, mutta jos teillä on kiire, menkää Tanskaan alttarille. Siellä piispat ovat tunnustettu osa yhteiskuntaa. Tämänkertainen Piispan hiippa menee nyt aivan kirjeiden lukemiseksi, mutta olemme saaneet Turusta mojovan piispakaskun. Se menee näin. No, arkkipiispa ja metropoliitta katseli sitten Piispa-lehdestä piispan kuvia. Metropoliitta viittasi sauvallaan lihaksikkaampaan piispaan ja kertoi mieltyneensä häneen. Tähän arkkipiispa sitten tokaisi, että näinhän se usein on, että toinen tykkää isästä ja toinen tykkää pojasta. Ja tämän hauskan jutun meille lähetti piispa Turusta. Kiitoksia. Piispan hiippa antaa näin lopuksi kulttuurivinkin. Kyllä. Vanha piispaystävämme Son of Finland on avannut porvograafisten töiden näyttelyn kotonaan. Kannattaa poiketa. Näyttelyyn Son on koonnut tuotantonsa makhoimmat piispat. Ja lauantaina sitten nähdään taas piispojen omassa diskossa, jonne tietysti kirkkoherratkin ovat tervetulleita. Moi! Moi! Moi!